Riksa-taisto on tämän kauden osalta tauonnut. Jos ensin mennään tähän peliin, niin kahden erän jälkeen tilanne oli 2-1 ja sen jälkeen se kääntyi ZSK:lle. Miksi siinä kävi niin? Kyllä me saatiin siinä pelissä mitä me haluttiin. Me koitettiin vähän pelata passiivisemmin trappia keskialueella ja tonten pitkiä syöttöjä pois. Ja niin, se toimi tuohon kolmannen erän alkuun asti. Yksi kaveri teki maalit, mitä tarvi voittoa. Mikä oli se pelisuunnitelma? Miten sitä oli muutettu tähän peliin? No nämä ensimmäiset 4 peliä mentiin aika kovaa päästä päähän. Ja oli fyysisiä pelejä ja vähän juoksu. Ehkä pikkusen juostiin sitten me ulos tilanteista. Et nyt koitettiin, että päästään enemmän keskialueen riistoihin ja osittain ehkä päästiinkin, mutta se nyt on ihan sitten sama, mikä se systeemi on, jos ei tulos on positiivinen. Mihin sun mielestä, mitkä ne suurimmat asiat, mitkä ratkaisi tämän sarjan? No, kaveri teki maalit paikoista ja me ei tehty. Kyllä siellä meillä omat paikkamme oli ylivoimalla ja sen nyt riitti tähän asti. Kuitenkin viesti kannattajille tästä kaudesta. Ei voi kuin iso kiitos antaa, että mahtavasti oli mukana näissä playoffeissa ja koko kaudenkin, että mitä on heidän puolet kuullut, niin siellä on ollut positiivinen virtaus tässä. Iso kiitos sinne ja sanon, kyllä me kaikki me tehtiin, mutta niin kuin, ei se nyt se ei vaan riittänyt. Kiitos. Kiitos.